tyranni on messu väli. Tervetuloa tyranniin tiedoksi. Ministeriön ja terveyden ja hyvinvoinnin osasta. Pekka Jousilahti ja tässä vieressä on tutkimusprofessori ja kroonisten tautien liikkeellisyyden asiakkaan. Jos Pekka yhtään tulee sinua, niin aina silloin tällöin jo kysyisi, että ne välittäri maailmaa. No kyllä näin on, että vaan meidän 5 kertaa vuodessa tulee tämmöinen. Suomalaisella kroonisten tautien liikkeellisyyden asiantuntemuksella on kysymys. Kuinka iso riesa laskeloutukoissa on henkilökohtaisesti? No laskeloutukoissa siitä johtuu embolia ennen kaikkea, niin se on onneksi hyvin harvinainen, mutta jos se tulee, niin se on sitten sangen vakava sairaus tai sairauskohtaus. On jotain tietää, se on nimenomaan tästä lennon pituudesta riippuvaa, eli kotimaan ja Euroopan lennonnoista riskiä ei juurikaan ole ainakaan terveellä ihmisellä, mutta sitten kun mennään mannertevälisiin lentoihin, joten tojat alkaa tuolla yli 6-7 tuntia, niin sitten riski alkaa pikkuhiljaa nousta. Eli Euroopan ulkopuolelle lentäessä riski on olemassa. Kerro vielä tarkemmin, että mikä se on ja mistä se syntyy? No tämän syvän laskimotukoisen, ennen kaikkea tämä keuhkoembolia on. Sen varmaan tärkein syy on paikallaan olo ja liikkumattomuus, eli tänne alarajojen laskimoin syntyy tämmöinen tavallaan kuin verihyytymä, joka sitten sydämen kautta siirtyy keuhkoihin ja sitä aiheuttaa tämmöisen keuhkovaltimoiden tukouksen. Ja se on vakavilla. Mitä se noin ei ole? No, tämä keuhkovaltimoiden tukous, sen oireet hyvin vaihtelevat, se voi joskus olla hyvin lähes oireetonkin. Ja sitten se voi pahimmassa tapauksessa olla jopa nopea kuoleman aiheuttava sairaus riippuen nimenomaan sen tukouksen rakenteista ja suuruudesta. Tyypilliset oireet ovat lievässä vähän hengenahdistusta, pientä kipua. Sitten kun mennään tähän vakavampaan, niin se on voimakkaan hengenahdistus, kova kipu ja sitten voimaskunnan tajunnan menetys. Mitäs keinoja tällaista kohtausta voi sitten estää, jos lentää? No, varmaan tämmöinen keskivertomatkailijalla muuten terveellä, niin tämmöinen alarajojen liikuttaminen on aika ehkä tämmöinen kaikkein paras keino, voi pyöritellä jalkoja siellä omalla paikalla, tai ehkä vielä myös pystyy vähän kävelemään ja liikkumaan siitä, ehkä lentoyhtiöt eivät valtavasti pidä, että ihmiset kävelevät koneita ympäriinsä, mutta jos käy WC:ssä, niin tämmöinen pieni liike saattaisi olla ihan, se pumppaa aika hyvin. Mitä tarkoittaa siis? Tällä tavalla näin? Näin. Muutama 10 kertaa WC-jonossa, niin tämä saa kyllä jossain määrin sitä veden siellä laskimoissa liikkumaan. No, 6-7 tuntia tällä tavalla näin, onko muita keinoja? No ei tarvitse, mutta jos tämän tekee muutaman kerran sen lennon aikana, että se varmaan riittää. Että varmaan se on hyvä muistaa, jos käy pari kertaa WC-jonossa, että WC-jonossa seistäisi. Ja sitten sen lisäksi voisi näitä nilkkoja ja pohkita pyöritellä siinä, tai nilkkoja ja kumpata siinä omalla istuun paikalla silloin tähän. Riskejä voi lisätä perimään ja aikaisemmin asiantuntemuksia. Joo, siinä varmaan tämmöisiä riskejä lisääviä tekijöitä. No, ikä on tässäkin, niin kuin se on kaikessa muussa. Tupakointi lisää. Raskauden aikana voi olla jonkun verran lisääntynyt riski, koska ylipaino. Ja sitten on olemassa tämmöisiä suhteellisen harvinaisia perinnöllisiä hyytymishäiriöitä, joissa tämä riski voi olla suunnitelmat. Ja varmaan viimeksi mainitussa, niin sitten varmaan kannattaa aina oman lääkärin kanssa keskustella, että onko tarpeen niin saada tämmöistä tehokkaampaa hoitoa tai tehokkaampaa ehkäisyä. Tämän liikunnan lisäksi ehkä toinen asia, mitä lennolla kannattaa huomioida niin tavallisen matkustajan, on riittävä nesteytys, eli juoda vettä kohtuullisen määrin. Ehkä alkoholiakin, mutta sitä ei kovin suuria annoksia, koska alkoholin vaikutus on käynyt pari olutta. Voi olla niin vielä nesteytystä, mutta jos menee sen yli, niin sitten se rupeaa ihmistä rupeaa poistumaan ja myös sitä, kun sitä oluen myötä mennään. Sitten tätä riskiä lisää ikä, niin kuin sanoit, tai jopa perimä, niin sitten on nämä tukisukat ja mitä sitten jossain aikaisemmin myös lääkityksiä. Joo, tässä on oikeastaan niin 4 tämmöistä ehkäisytapaa on tämä liikunta ja oikeinen pumppaaminen. Sitten on riittävä nesteytys,
Sitten jos tarvitsisi on taipumusta turvotuksiin, suonikoihin ja tämmöisiin, niin silloin nämä tämmöiset tukisukat tai lentosukat ovat varmaan hyödyllistä. Ja sitten valikoidussa tapauksessa tämmöinen lääkehoito, joka on tämmöistä pienimolekyylistä heparinia. Se koskee lähinnä semmoisia henkilöitä, joilla on aikaisempia tukoksia ollut ja sitten joilla on näkyvisiä perimöllisiä pyydistiä. Liikkeelle kannattaa harrastaa tai kävelyä, jos muistaisuudesta se askel on se sieltä mielenkiintoisesti. No, se on varmaan ihan. Sanoit tuossa alussa, että tämä ei ole vaarallinen, tai siis kovin harmittinen yleinen paikka. Minkälaisesta luvusta tulee? No, siitä ei kauhean paljon tietoja ole, mutta jostakin julkaista katsoin, niin se on nimenomaan riippuen se lennon pituudesta ja jos se lennon pituus on 6-7 tuntia, niin se on alle yksi tapaus miljoonaa lentomatkaa kohden. Ja sitten kun lennon pituus etenee ainakin 10 tuntia, niin se voi olla semmoinen 3-4 tapausta miljoonaa lentomatkaa kohden. Eli kuitenkin aika harvinaista väestötasolla, joo, mutta tietysti nämä lentojakin on tietysti paljon, kymmeniä miljoonia, niin kyllä niitä sitten muutama kutakuus sitten sattuu. Ehkä tämä riittyy nyt muistutukseksi tästä näin, että kannattaa kävellä ja tehdä pienen liikunta. No, liikunta on varmaan hyväksi siellä joka tilanteessa lentokoneessa ja tietysti kaikkialla muuallakin. Kiitos Pekka Jousilahti, tutkimusprofessori, terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen. Kiitos.